Hyvää iltaa A-studiosta. Tänä iltana tarjolla on harvinaista herkkua. Aloitetaan Tšetšeniasta, jossa moni elämä on päättynyt ilman oikeutta puolin jo toisin. Maaliskuun toinen päivä vuonna 2000 Groznyn länsipuolella Tšetšeniassa. Venäjän sisäministeriön erikoisjoukkojen saattue joutuu väijytykseen. Tämä on sotilaiden itsensä kuvaamaa materiaalia. Tulitaistelussa kuolee parikymmentä sotilasta. Vasta myöhemmin selviää, että ampujat olivat omia. Venäläisten mukaan tšetšenit huijasivat heidät ansaan. Läheisessä Podgornajen kylässä tehtiin puhdistusisku. Sačistka 50 tšetšenia otettiin kiinni. Samaan aikaan kylän autovarikolla työskennellyt 61-vuotias asentaja Shahid Bayzaev katosi. Vaimo pelkäsi heti pahinta. No, että rядом, где он работал, это случилось рядом, буквально рядом. А у нас в случае чего сразу невинных исчезали. Поэтому мне сразу сомнение. Я знал, что он любой ценой, если он живой или не задержан, он домой вернется. Ночью он не вернулся с работы. 2 числа он вообще не вернулся. Асмарт Байсаева ryhtyi etsimään miestään. Pidätettyjen joukosta häntä ei löytynyt. Katoamisen takia käynnistetty rikostutkinta ei johtanut mihinkään, eivätkä Venäjän viranomaiset löytäneet Shahid Bayzaevista jälkeäkään. Пересмотрела более 700-800 трупов. Куда я только не ходила, кому я только не обращалась. Вот это, как вы видите, отписки имеет, плод до Рушаля и Путина президенту обращалась. Но никто ответ не дает. Monen mutkan jälkeen Asmart Bayzaeva kääntyi Moskovassa toimivan ihmisoikeusjärjestö SRJ:n puoleen. Asia päätyi lopulta Euroopan neuvoston ihmisoikeustuomioistuimen Strasbourgiin. Tuomio tuli viime viikolla. Venäjän valtio todettiin syylliseksi Shahid Bayzaevin laittomaan pidätykseen ja kuolemaan. Venäjä tuomittiin maksamaan leskelle korvauksia yli 50 000 euroa. Ihmisoikeusjärjestön mukaan päätös on periaatteellisesti tärkeä. There are hundreds and perhaps even thousands of similar cases of people who have disappeared at the hands of the authorities and it still goes on. So that is one reason why it is very important. Tuhansista tapauksista siis vain pieni osa selviää tai päätyy oikeuteen. Tässä tapauksessa oli mukana tuuria. Eräänä päivänä Bayzaevan puoleen kääntyi varsin pelottavan näköisiä miehiä. Маска федерала. Я не знаю, кто они такие, откуда они. Но они были в масках. Но они мне дорого обошлись, честно говоря. Venäläiset tarjosivat Bayzaevalle videokasettia $1,000. Bayzaeva keräsi rahat sukulaisilta viikossa. Nauhan katsominen otti koville. Вот он сидит. Вот видишь? Вот он сидит. Вот смотри, как они его бьют. Вот, смотри. Sotilaiden kuvaamalla videolla näkyy, kuinka maassa istuvaa ja makaavaa iäkästä miestä hakataan. Lopulta hänet viedään pois. Lähikuvassa ei ole tunnistamisongelmia. Tämän jälkeen Shahid Bayzaevista ei ole enää mitään havaintoa. Video todettiin aidoksi ja Strasbourgin ihmisoikeustuomioistuimen mukaan se on kiistaton todiste siitä, että venäläiset pidättivät Bayzaevin laittomasti ja että hänet on kaikilla todennäköisyydellä pidätyksen jälkeen surmattu. Mutta miksi ihmeessä oikeutta on haettava Strasbourgista saakka? We see that the authorities will very often open an investigation. They will then conduct superficial investigative measures and then they will suspend it or close it. When we approach them about this, they will reopen it for a couple of months and then they will suspend it again. So there is no will to actually find out what happens and hold those people who hold perpetrators responsible for what actually happened. Asmart Bayzaevalle oikeuden päätös on suuri asia, vaikka rahakorvaus ei tuokaan tapettua miestä takaisin. Nyt Bayzaeva sanoo toivovansa, että Venäjän viranomaiset vihdoin rankaisevat syyllisiä ja toimittavat Shahid Bayzaevin ruumiin omaisille haudattavaksi.
Baisaajevalta riittää kiitoksia myös sille ahneelle ja tuntemattomalle pipopäälle, joka kiristi avaintodisteena olleesta videonauhasta muhkeat rahat. Ihmisoikeuksista ja humaanisuudesta ei koskaan voi muistuttaa liiaksi. Jokainen sitten toimii, miten parhaaksi näkee.